Ja itse me voi tuottaa päättyä perinteisesti jikarolaisen sankarikkiisen tunnelmiin. Alamme olla täällä lehdistötilaisuudessa valmiina aloittamaan. Paikalla ovat jo ottanut ykköspalkinnon, eli juuri äsken pelattu Superpesiksen runkosarjaa. Imatran palloveikot vastaan Kouvolan pallolyöjät. Ja tässä riemukkaassa Kaakon derbyssä jaksot menee 1-3, 2-1, superkotijoukkueelle 6-1. Ja kotijoukkue Imatran palloveikot, jos näin voi sanoa, yllättää sarjan kärjen 2-1 jaksovoitoon. Ja vieraiden ykköspalkittu Ville Pesu, tänään lyönti kulki ja teit tehtäväsi Etenijäjokerina 100% kärkilyönti teholla. Minkälaiset tuntumat tämän päivän ottelusta? Aika huono fiilis, kun jäi. Kun tekoa jakso oltiin niskan päälle ja olin peli silleen hyvin hallussa. Tokalla sitten tokas jaksossa, niin vähän toi sieltä peli tökkiä. Ja kaverin ulkopeli oli ihan ok hyvä. Sitten superissa ne kaksi läpäriä, niin ei niin paljon kuin kestää. Siinä meni ne niskat mieleen. Mites tuossa on oma henkilökohtainen peli, oletko tyytyväinen siihen, että tuolla on kuitenkin tuollainen kunnioittavat kärkilyöntiprosentit 100 tilastoissa? No ei juurikaan ole, että oli etenemisvirheitä ja sitten superissa meni siitä mun rajoista, niin pallo metikköön, niin ei sitä kauhean tyytyväinen voi olla. Mitäs KPL:llä hyvä kausi tähän mennessä? Ja nyt alkaa niin kuin syksy lähestyä keleistä huolimatta. Rupeeko tulla joukkueelle paineita, kun ollaan siellä niin sanotusti sarjakärkinä nytkin IPV lähteitä selkeästi haastamaan? Kyllä sitä silleen näy, että joka peli valmistautuu ihan samalla tavalla. Mutta on hyvä fiilinkin porukassa ja mä näen mitään paineita. Hyvä. Kiitoksia. Onko Ville Pesolle lehdistölle kysymyksiä? Ei, siirrytään Tommi Piiraiselle. Aloitellaan, nyt mennään poikkeuksellisesti heti supervuoroon. Aika huikea lyönti, oliko se merkattu vai vehtiikö ihan, että nyt on pakko yrittää? No se oli ihan itse päätetty se lyönti, että siinä on. Näin, että siinä on hyvä paikka vetää sitä rajasta läpi ja nyt sattui menemään ja tuli näin pinnalla ja otettiin siitä hyvä kallossa perheen, mutta vastustelliskin kaikki. Jos Kouvola oli sarjan kärkiä liikkeelle tähän otteluun selkeänä haastajana, antoiko se teille lisäboostia? No, ainakin jos eka jakso katsotaan, niin ei antanut eka jakso, että oltiin aika heikkoja suorastaan, että ei tehty niitä sovittuja asioita. Toisella jaksolla otettiin porukka niskasta kiinni ja ruvettiin pelaamaan ja superin näyttää sitten tuloksen siinä sitten, että uskottiin oman pelin ja yksi piste oli vähintään tähän budjetin itse, että tuli kaksi, niin täällä perheestä tyytyvän. Mistä sä luulet, että se ensimmäisen jakson pieni, sanoit, että ei kannata hermoilla, mutta sellainen niin joukkueen hermoilu saattoi johtua? Se on aika paha sanoa, että me viimeksikin kun istun tässä, niin sama juttu oli, että eka jakso hävittää ja sitten voitetaan superin kautta näin, niin pitäisi jotain nyt tähän saa vähän tehtyä, että miksi me eka jakso ei pystytä aloittamaan, kun 1-3 vaan päättyi tuon ekan jakson, niin mennään jotain keksittämään. Joo, se on aika usein niin kuin tullut sitten just tuolla toisella jaksolla tauon jälkeen. Eli tauolla pelijohto on ilmeisesti jotain kärkenkentoa taas pelijohtanut. Kyllä se meni varmaan tullut kopissa. Hyvä. Ja onko Tommille lehdistöllä kysymyksiä? Lasketaan ykköspalkinnut. No niin, otetaan ensiksi Kouvolan pelijohtaja Iiro Haimi. Tuossa Ville Pesukas juteltiin, että ei ollut niin kuin ennakkopaineita, että normipeli. Miten sinä pelinjohtaja näet tähän ottelun lähdön ja tämän pelin? Hyviä me lähdettiin. Ulkopeli oli ehkä joku hyvä ja sisältö se aika meidän normaali tänne juoksumäärä, että sitä tekee. Ja se toinen jakso on huono ulkopeli, jos me 3 juoksua, kun me laskettiin varsinaisen peliajalla, niin kyllä siitä pitäisi pitkälle päästä, mutta tällä hetkellä meillä on vaikeaa, että
toi tilanteen rakentelu ja jotenkin toi kotiuttaminen, että jos noilla juoksumäärillä niin ei tehdä pelejä kun päivästä toiseen puhutaan, ettei voi olettaa, että se ulkopeli on semmoista, ettei laske yhtään tai yhden, mutta jotain pitää keksiä, jos meidän päättää, että jatkossa pärjätään, että on sisäpelillä ja mä keksin. Onko se sarjan sijoitus nyt tällä hetkellä valitusta tuomia paininta vai jutellaanko sitä joukkueen sisällä? Aistitko sen, että ollaan hyvin pärjätty? Kyllä se tietää, että on hyvin pärjätty, mutta se sijoittajakin on niin pätkänä käyttöön. Se, että on pelit parempaa. Sijoitukset on sen mukaan siitä, mitä ansaitsee ja tällä pelillä niin kuin sarjan kärkeen ansaitsee. Jos pystytään tästä parantaa ja ei kehittää, niin voi olla, että sarjan kärki saadaan se sopukin. Joo, tulitte Kouvolasta bussilla ja voi sanoa, että jäi jalat bussiin. Tuo oli vähän niin kuin paikallispelin tuntoa. Mitä tykkäät tällä hetkellä siitä, että näinkin lähellä Imatralla pelataan Superpesistä ja katsotaan, että KV ja IPV Kaako Rervy? No on se hyvä, että Imatra pelataan Superpesistä, mutta se juuri meidän toimintaan vaihtuu, että pelistään pelataan. Ja niin hyvä juttu, ja toivottavasti IPV pystyy jatkossakin pelaamaan, ja täällä on hyvä meininki peleissä, ja kun on menestystä tullut, niin yleensä hyvin mukana, että kyllä tämä niin vesiksille tilassa on, mutta että kyllä meidän parempi vaan keskittyä siihen, että aletaan koulussa, että on hyvin. Hyvä, kiitoksia, ja luota mikrofoni sinne IPV Jukka Mäkiselle. Pelijohtaja, jolla on myös kokemusta Kouvolan palvelujista. Ensimmäinen kysymys, Jukka, oliko ennakkoasetelmat ja muut, niin oliko tunnetta enemmän kuin normaalisti? No ei ehkä tunnetta ollut yhtään enemmän kuin muissa peleissä, mutta meillä oli vähän ongelmia, kun Leevi lähti Tampereelle ja saatiin parsittua edeltä ulkopeliä kuntoon ja se minun enemmän hirvitti kuin tämä tunne. Ja näytti ihan hyvin se kestävä ilman Leeviäkin ja Leevi oli meille loistava vahvistus, mutta nyt on mentävä niin kuin loppukausi ilman sitä. Ulkopeli oli jo ensimmäisellä jaksolla varsin hyvää, mutta tuohon kolmostilanteen 10-3, eli oli vaikeasaa tilanteita. Oskari Lukkari hyvin kärkeen sen jälkeen jo kakkospesalle meno vaikeita. Tuossa puhuttiin äsken jo Tomi Pirnäsen kanssa sitä hermoitusta. Löytyykö sille mitään syytä ja mitä sanoit tauon? No ei ehkä hermoilulle mitään syytä löytynyt, että vähän tauolla terävöitettiin sitä, että mitä lyöntiratkaisuja tuon kenttään käy ja millä saadaan niin vaihtoja. Että lähdettiin vähän aikaa purkamaan vaikeamman kautta sitä ykköstilannetta. Että olisi pitänyt vaan luottaa siihen, että mikä oli se ennakkosuunnitelma, mutta joskus näin. Ja nuori taisteleva porukka, niin väillä tulee, kun tunne tulee peliin, niin väillä se peli unohtuu siinä. Mutta täytyy olla tyytyväinen. Hyvin skarpattiin siitä. Kakkospalkittu Oskari Lukkari. Muutama peli tullut tuolta Sotkamosta. Ilmeisesti aika hyvin sopeutunut mies joukkoissa. No, Oskari on sopeutunut tosi hyvin. Ja nuori kaveri ja peliaikaa haus ja meiltä sitä saa. Ja äärimmäisen hyvä palanen tähän meidän nuoren toimintaan.